elokuvaa, minkä tekee joku noista, montakohan niitä nykyään on 5 tai 6, 7 isosta studiosta, että sulla on niinku Warner Bros. Tai Netflix tai Universal tai Marvel, niitä pidetään sitten niin sanottuna Hollywood-elokuvina, ja niiden budjetit sitten taas lähtee sieltä, niin kuin sanotaan, että ehkä 50 miljoonasta sinne 200-300 miljoonaa. Se horisontti on niin eri, että se, missä mä Suomessa teen 5 miljoonan elokuva, niin katsottaisiin täällä paljon puhutussa Hollywoodissa niin kuin ehdottomasti niin kuin low budget indieksi, kun taas se Suomessa katsotaan niin kuin yhdeksi isoimmista elokuvista, mitä täällä on tehty. Iron Skyn budjetti oli 8 miljoonaa, ja se oli silloin kallein koskaan Suomessa tehty elokuva. Leffassa on, niin kuin tietysti varmaan monella muullakin alalla, mutta leffassa pystyt keksiä aika paljon. Niin sä pystyt rakentamaan aika paljon erilaisia kuluja, ja perustelee niitä aika moninaisesti, jos sä haluat niin kuin huolehtia siitä, että niin kuin viivan alle, eli se niin sanottu, se mitä jää viivan alle, että se on mahdollisimman vähän, koska se on se, mikä pitää jakaa. Et siinä on aina tämä kuuluisa kuva siitä, niin kuin sitäkin voi googlaa tuolta, niin toi Harry Potter, ekan Harry Potter, ensimmäisen Harry Potterin niin kuin, kulut ja mitä siellä on, niin kuin, minkälainen jättimenestys se elokuva oli, niin siellä on viivan alla tasan pyöreä nolla. Miten se on mahdollista? Se on rakennettu, sitä kutsutaan Hollywood accountingiksi, ja siellä on paljon fiksuja ihmisiä, mitkä osaa, niin kuin, tiedätkö, että jokainen, en edes lähde niin kuin miettimään mitä, mutta jokainen kahvikupillinen maksaa yhtäkkiä 50, kun sitä lähtee niin kuin tuolta katselemaan, ja sitten lopputuloksena tosiaan kyllä saa niin kuin rakennettua semmoisen, että tuloja on nolla. Meillä sattuu olemaan, kun me tehtiin Iron Skyta, lähdettiin tekemään, niin meillä oli maailman paras pitchi, mikä pysäytti joka ikisen. Ja se oli 5 sekunnin pitchi, ja se meni näin. In 1945, the Nazis went to the moon. In 2018, they are coming back. Ja tää oli semmoinen, että joka ikinen, että mitä? Että vaikka jengi olisi inhonnut koko asia, niin joka ikinen pysähtyisi, että mitä sä sanoit? Niin, kuunatsit. Tää. Ja tietysti leffaa kuunatseista. Joo. Kuka hemmetti sä oikein oot? Kerro nyt, voiko suomalainen elokuvaohjaaja tehdä oikeasti semmoisen Hollywood-menestyksen? Pystyy. Todennäköisesti ei Suomessa, mutta pystyy. Meillä on tällä hetkellä pari esimerkkiä siitä. Meillä on tietysti legendary Rennie Harlin, joka on tehnyt sen todellisen Hollywood-menestyksen nyt. Esimerkiksi Jalmari Helander on lähtenyt kuvaamaan tulevaa Rambo-elokuvaa, ja se voidaan sanoa, että se on niinku todellinen Hollywood-elokuva, jos nyt sitten mitä ikinä Hollywood-elokuvalla tarkoitetaankaan, mutta kyllä se on mahdollista, mutta Suomessa Suomen resursseilla ei välttämättä kannata edes yrittää. Jutellaan tuosta vielä kohta lisää, mutta tänään tervetuloa Rohkeasti rahasta podcastiin, ja meillä on vieraana Hollywood-elokuvaohjaaja Timo Vuorensola. Olet tehnyt indie-elokuvia, olet tehnyt tämmöisiä genre-elokuvia, kuten vaikka Jeepers Creepers Reborn, ja jutellaan niistäkin kohtaa, että mitä ne on. Mutta tervetuloa, Timo. Tänään puhutaan kansainvälistä kieltä elokuvamaailmasta, puhutaan luovuudesta ja rahoituksesta ja siitä, että miten siinä maailmassa voi pärjätä. Sounds good. Mahtavaa olla messissä. No niin, hienoa. Hei, ihan ensimmäisenä niin mainitsit tuossa, että Jalmari Helander on tehnyt tämän, tai tulee tekemään Rambo-elokuvan, että se on suuri unelma. Niin mikä se sun suuri unelma elokuvamaailmassa on? No mä haluaisin tehdä iso skifi-elokuvaa. Että kyllä mä niin kuin olen kasvanut näiden Terminaattoreiden, niin kuin Cameronin leffoja ja Ridley Scottin leffoja ja tällaisten parissa. Niin kyllä se niin kuin mun lopullinen unelma, että pääsisi joskus tekemään oikein niin kuin kunnon resursseilla ison skifileffan. No sähän on tehnyt ton Iron Sky 1 ja 2 ja nehän on skifiä, niin miten sinne niin kuin pääsit niitä tekemään? No sinnehän lähti kyllä aika lailla härkäpäisellä, että niin kuin me oltiin päätetty, me tehtiin semmoinen Star Wreck-nimin leffa kaveriporukalla, ja siitä tuli varsin menestynyt, ja sitä me luettiin sitten jalostaan eteenpäin, ja sitten mun frendi sai semmoisen idean saunassa, istuttiin joku kerta, että pitäisikö näitä leffoja tehdä lisää, ja sitten me mietittiin, että mitä sitä tekisi, sitten sanoin, että no hänellä olisi semmoinen idea, että tehdään noista kuunatseista elokuvaa, ja sitten naurettiin, että nyt on niin tyhmä idea, että ei varmaan tehdä, ja sitten ruvettiin miettimään, että itse asiassa tämä on varmaan paras idea, mitä mä oon ikinä kuullut, ja
siitä eteenpäin seuraavat 7 vuotta lähdettiin sitten niin kuin pikkuhiljaa rakentamaan sitä ja sitten tehtiin ensimmäinen Iron Sky-leffa ja sen jälkeen mä oon tehnyt liudan Skifi-leffa Iron Sky 2 ja nyt just tuli pihalle semmoinen Altered-niminen leffa, mikä on myöskin Skifi. Että niin kuin Skifi on kyllä verissä, mutta sen tekeminen Suomessa ei mikään helppo maailma. Täällä ei Skifiä yleensä ole kauhean hyvällä katsottu. Täällä ei tietysti ole paljon Skifi-taustaa ainakaan niin kuin leffapuolella, mutta niin kuin jostahan se lähtee. Eli ne on ollut semmoisia indie-elokuvia, eikö vaan? No varmaan sitä voidaan sanoa indie-elokuvaksi. Toisaalta vähän, että mikä on indie-elokuva. Indie-elokuvassa on oikeastaan kahdenlaista maailmaa. Pitää ottaa huomioon, että meillä on niin kuin 2 erilaista horisonttia leffassa. Että mulla on niin kuin kotimainen elokuva, missä budjetit on jossain 1 000 000 – 5 miljoonan välillä. Ja sitten meillä on niin sanottu Hollywood-elokuva, mikä on vähän vanhentunut termi, koska oikeastaan sellaista Hollywood-elokuvaa ei välttämättä enää ole, mutta jos sillä tarkoitetaan elokuvaa, minkä tekee joku noista, montakohan niitä nykyään on 5 tai 6, 7 isosta studiosta, että sulla on niin Warner Bros. Tai Netflix tai Universal tai Marvel, niitä pidetään sitten niin sanottuna Hollywood-elokuvina, ja niiden budjetit sitten taas lähtee sieltä, niin kuin sanotaan, että ehkä 50 miljoonasta sinne 200-300 miljoonaa. Se horisontti on niin eri, että se, missä mä Suomessa teen 5 miljoonan elokuva, niin katsottaisiin täällä paljon puhutussa Hollywoodissa niin kuin ehdottomasti niin kuin low budget indieksi, kun taas se Suomessa katsotaan niin kuin yhdeksi isoimmista elokuvista, mitä täällä on tehty. Iron Skyn budjetti oli 8 miljoonaa ja se oli silloin kallein koskaan Suomessa tehty elokuva. Ja tietysti vielä siinä oli aika paljon se, että mä tulin niin kuin täysin puskista, että mulla ei ollut se elokuvalan koulutusta tai kontakteja, mulla oli tuottaja Kaukomaan Tero, joka vaan niin kuin uskoi, että kyllä tämä kannattaa lähteä tekemään ja sai puskettua sen läpi, mutta indie-elokuva määritellään Suomessa elokuvaksi, johon ei ole Suomen elokuvasäätiö lähtenyt tukemaan, ja sitten maailmalla se mielletään elokuvaksi, johon ei ole joku iso kansallinen tai kansainvälinen instituutio tai firma tai tuotantoyhtiö lähtenyt mukaan, ja sillä tavalla se on vähän leijuva termi, että mikä se sitten on. Mutta niin, eli rahoitus haetaan niin kuin joko joltakin pääomasijoittajalta tai joka antaa siis rahaa sen tekemiseen, eikä välttämättä saa tuottoja eikä odota sieltä jotain miljoonabisnestä. No indie-elokuvilla on kyllä mahdollisuus tuottoja, ja sulla niin indie-studioita on paljon, ja niillä on kyllä ihan vahva rahoituspohja, ja niillä on ihan vahva niin kuin rakenne. Tällä tavalla rahoitetaan niin kuin elokuvia, mitkä ei ole tarkoitettukaan siihen, että niillä haetaan niin kuin, tiedätkö, niin kuin 100 miljoonan leffateatteritulosta. Kaikkihan riippuu siitä, että paljon sä oot pistänyt siihen rahaa plus markkinointi, ja jos sä saat sen pistettyä, sanotaan, että 10 miljoonaa laitat elokuvaan, jos saat sen 3-kertaistettua, niin todennäköisesti sulla rupeaa tulee jonkun verran rahaa itselle, koska se kulurakenne ja se systeemi on semmoinen, mutta siellä on niinku semmoinen mentaliteetti löytyy taas indie-tuottajilta, että tehdään mahdollisimman halvalla, mahdollisimman hyvää, ja koitetaan saada se leviää mahdollisimman laajalle. Mutta sitten tulee aina kysymyksestä just, että mihin pistetään rahaa. Laitetaanko näyttelijöiden rahaa, laitetaanko markkinointiin rahaa, mihin sitä rahaa laitetaan. Ja se on semmoinen monimutkainen Excel, jota sitten varmasti kaikki pyörittelee. Ja sitten kun rupeaa luvut näyttää hyvältä, niin sitten tulee se paljon puhuttu green light, että tätä kannattaa tehdä. No hei, sä sanoit, että 8 miljoonalla aikanaan Iron Sky. Joo. Miten ohjaajana, mistä sä saat sen palkan? Se on niin kuin ohjaajalla yleensä se on palkkio. Eli sulla määritellään niin kuin leffatuotannosta palkkio, puhumatta nyt ihan tarkkaan luvuista, mutta sanotaan vaikka, että elokuva voi olla 100 tonnia on ohjaajapalkkio. Ja se on osana sitä meidän niin leffan budjettia, samalla lailla kuin näyttelijöiden palkat ja muut on osana sitä budjettia, ja se sitten tuloutuu. Ja sitten usein elokuvissa on myöskin tämmöinen niin kuin systeemi, että sä saat niin kuin pointseja, eli sä saat niin kuin osuuksia elokuvan tuotoista. Tosin se on aika spekulatiivinen, koska siellä on aika monta ottajaa ennen kuin ne päätyy siihen tilanteeseen, että oikeasti ohjaajalle tosiaan tulee jotain. Mutta tietysti jos sattuu tekemään leffa, että se on jättimenestys, niin sieltä saattaa ruveta jonkun verran jopa tuloutua niitä rahoja, mutta kyllä mun oma kokemukseni on se, että kannattaa huolehtia, että se ohjaajan palkki on tarpeeksi kova, että sillä menee tämän tuotannon läpi, eikä kauheasti haaveile siitä, että näillä prosenttiosuuksilla pääsee niin kuin isoihin rahoihin.
Niin, siinähän voisi käydä silleen, että prosenttiosuuksilla pääsee valtaviin, jos tulee se jättimenestys, mutta sitten voi jäädä ihan nuolemaan näppejä, jos... Tätähän on sanottu, että se on esimerkiksi muistaakseni se Star Warsia, kun ne teki, niin mä en muista, oliko se Harrison Ford vai kuka se oli, joka sanoi, että joo, että hän ei tarvitse tästä niin kummasta korvausta, mutta hän haluaa noista, ottiko se nyt sitten franchise-oikeuksista niin kuin pienen prosentin, ja no sieltähän voit kuvitella, että on tässä viimeisen, milloin se on 79 tullut eka Star Wars, niin siitä lähtien on aika paljon myyty leluja ja kamaa, että sieltä on aika hyvin tuloutunut. Siinä on ollut aika hyvä näkemys sitten ja usko siihen, että siitä tulee tämmöinen jättimenestys. Mutta toi onkin sitten indie-elokuvissa aika usein semmoinen niinku tavallaan, mitä tuottajat tai tekijät niinku käyttää sitten säästötyöryhmää, sanoo, että ei meillä ole rahaa maksaa, mutta saat niinku voitto-osuuksia ja sitten tämä on semmoinen, mitä myös väärinkäytetään tosi paljon, että on myös kaiken maailman veivareita, jotka lupaa kuun taivaalta ja sitten kun ruvetaan niinku tulouttamaan niitä, niin rahat menee johonkin ihan muualle kuin sinne, mihin ne pitää, koska leffassa on, niin kuin tietysti varmaan monella muullakin alalla, mutta leffassa pystyt keksiä aika paljon, niin sä pystyt rakentamaan aika paljon erilaisia kuluja, ja perustelee niitä aika moninaisesti, jos sä haluat niin kuin huolehtia siitä, että niin kuin viivan alle, eli se niin sanottu, se mitä jää viivan alle, että se on mahdollisimman vähän, koska se on se, mikä pitää jakaa. Et siinä on aina tämä kuuluisa kuva siitä, niin kuin sitäkin voi googlaa tuolta, niin toi ekan Harry Potter, ensimmäisen Harry Potterin niin kuin, kulut ja mitä siellä on, niin kuin minkälainen jättimenestys se elokuva oli, niin siellä on viivan alla tasan pyöreä nolla. Miten se on mahdollista? Se on rakennettu, sitä kutsutaan Hollywood accountingiksi, ja siellä on paljon fiksuja ihmisiä, mitkä osaa, niin kuin, tiedätkö, että jokainen, en edes lähde niin kuin miettimään mitä, mutta jokainen kahvikupillinen maksaa yhtäkkiä 50, kun sitä lähtee niin kuin tuolta katselemaan, ja sitten lopputuloksena tosiaan kyllä saa niin kuin rakennettua semmoisen, että tuloja on nolla. Onneksi siihen on ruvettu puuttuun aika paljon, ja ihan ei pysty niin villisti menemään, mutta on niin kuin näitä kauhutarinoitakin kuulee, että leffa on tosiaan joku niin kuin jättimenestys, mutta sitten lopputulos on se, että mukamas mitään ei jää viivan alla. Siitä herää kysymys, johon en tiedä, pystytäänkö me löytämään vastausta, mutta kuka ne rahat sitten saa? Kyllä sieltä sitten niitäkin ottajia löytyy, että kyllä ottajia löytyy ja välistä vetää. Tämä on kuitenkin 120-130 vuotta vanha niin kuin bisnesala, mikä on kehittynyt tässä niin kuin aika lailla suoraviivaisesti. Että tämä on perustunut aina siihen, että joku tekee leffan ja yleisö tulee katsoa ja siinä vaihtaa rahaa. Ja tavallaan, että se on aika yksinkertainen se systeemi, mutta sinne on ruvennut tulemaan näitä niin kuin, välihenkilöitä todella paljon siihen, että sä saat niin kuin elokuvan ruudulta katsojille, niin pelkästään jo siinä välissä on niin paljon henkilöitä välissä ja tahoja ja järjestelmiä, että niin kuin se, että mikä siitä, niin kuin siitä eurosta, minkä sä sanoit 10 eurosta, mitä nyt vaikka pistät leffat lippuun, niin paljonko todella tulee esimerkiksi elokuvan tekijälle, niin siinä on kyllä se on hyvin pieni. Joo, voin kuvitella, kun johon niin kuin leffateatteritkin. Leffateatteri aloittaa siitä, että leffateatterit ottaa... Leffan markkinointi on tietysti ihan järjettömän kallista. Sehän pitää maksaa ensin pois totta kai. Sitten sun pitää maksaa leffateatterille per penkki, että kuinka paljon sulla on siellä jengiä. Niin kuin jokainen penkki tai jokainen myyty lippu, niin siitä lähtee X%. Ja sitten päästään tavallaan niihin, että ketkä sitä on rahoittanut. Sulla on erilaisia sijoittajia ja niillä on eri positiot siinä niin kuin waterfallissa ja ne sitten nyppää osansa. Ja sitten se, että mikä lopulta tulee sinne niin kuin leffan tuottajalle tai ohjaajalle tai muulle, niin se ei ole kauhean paljon. Timo, miten susta tuli elokuvaohjaaja? Se johtui tai se lähti siitä, että mä harrastin aikanaan roolipelaamista. Dikkasin tosi paljon roolipeleistä. Ja tämmöinen tarinankerronta on aina ollut mulle jollain tavalla niin kuin tosi läheinen. Että mä oon aina tykännyt niin kuin kertoa tarinoita erilaisilla tavoilla. Mulla oli pitkä tukka silloin aikanaan, no mulla nykyäänkin, ja mä oon pitkä, ja mulla oli yksi frendi, joka teki semmoista niinku Star Trek-parodiaa, ne tartti sinne tällaisen niinku pitkätukkaisen hahmon, ja ne ei tiennyt ketään muuta pitkä tukka, ne kutsui mut sinne paikan päälle. Ja mä menin sinne tämmöiseen samanlaiseen huoneeseen, sillä oli sininen kangas, mutta se oli sen kaverin niinku,
toi makkari ja siellä oli kamera samalla lailla kuin tuossa on kamera, siinä oli kamera ja sitten se löi mulle käsikirjoituksen, sanot näitä juttuja tässä näin ja seisot tämän sinisen kankaan edessä. Mä en tajunnut yhtään, mitä tässä tehdään ja mä höpötin siinä, että mitä mä sanoin, jotain niin kuin repliikkejä, sitten silleen, että selvä kiitti ja sitten puoli vuotta myöhemmin se soitti mulle, että okei, tuus kattoo mitä ollaan tehty ja yhtäkkiä mä seisoin avaruusaluksen komentosillalla ja mä olin osana jotain niin kuin, tiedätkö, 10-henkistä niin kuin avaruusaluksen miehistöä seikkailemassa jossain tähtien keskellä. Mä ajattelin, mitä ihmettä? Tää tapahtui, me oltiin siellä sun makkarissa. Ja mä lähdin siitä vähän niin kuin innostuin, että mitä hemmettä, tää oli tosi siistiä. Ja sitten se kaveri kysyi, että hei, että kiinnostaisiko sua ohjata hänen niin kuin pitkä elokuva, että hän ei itse digannut ohjaamista, että se tykkäisi tehdä noita tehosteita enemmän ja näytellä siinä. Ja mä sanoin, että no varmaan sitten. Ja menin kirjastoon ja lainasin, että mikä on elokuvaohjaaja, mitä se tarkoittaa, mitä hemmettiä tekee elokuvaohjaaja. Ja mä otin Pinon kirjoja, luin ne ja sitten silleen, että okei, no lähdetään tekemään. Ja sieltä se vähän niin kuin sitten lähti. Se ei ollut koskaan minkäänlainen urasuunnitelma tai tarkoitus, eikä edes silloin, kun me saatiin valmiiksi meidän eka leffa, Star Trek, että olisin oikeasti jatkanut sillä uralla, mutta en mä sitä oikein muutakaan keksinyt. Ja tässä sitten ollaan. Hei, mitäköhän tästä meidän podcastista tulee, missäköhän me seikkaillaan? ei tiedä. Sepä se, tämä on hyvinkin mahdollista heittää tuonne vaikka minkälaisia ympäristöjä. Mutta joo, se oli niinku mun ensimmäinen kokemukseni niinku blue screen teknologiasta ja niinku koko tästä niinku erikoistehosten maailmasta ja siitä mä innostuin, että vau, täällähän pystyy kertoa mitä vaan tarinoita. Ja sun opinto liittyi siihen, että kävit kirjastosta lainaa kirja ja luit, että mitä elokuvaohjaaja tekee. Käytännössä joo. Et ei mulla silleen ollut sen suurempaa aavistusta siitä, että mitä sitä oikeasti leffan tekijä tekee. Sitten myöhemmin tietysti on lukenut lisää ja tekemällä, tämä on semmoinen myös tekemällä tätä aika lailla oppii, että ei, niin kuin, ohjaamista on vähän vaikea ehkä opettaa niin kuin ihan. Sä voit opettaa niinku sitä teoriaa, sä voit opettaa niinku elokuvan historiaa, elokuvakoulut on hyviä siitä, että sulla on niinku käytössä resurssit ja samahenkistä porukkaa, sä pystyt tekemään, niinku, toteuttaa niinku pienellä kynnyksellä erilaisia visioita ja mikä tärkeintä, jos sä mokaat, niin joku muu maksaa sen. Tätä mä en ole koskaan saanut, koska mä en elokuvakoulussa mennyt, niin meillä oli se, että aina jos me mokattiin, niin tasan omasta taskusta se piti kaivaa, niin siinä myöskin sitten pikkusen siperiä opettaa siinä hommassa. Niin, toi onkin hyvä. Tuosta pitäisi ottaa oppia kaikkeen, että jos sä mokaat, niin joku muu maksaa. No se on niinku ihan, että tavallaan, no sanotaan kyllä joo, mutta niinku, no niin kuin sanottu, niin en saanut nauttia siitä edusta, että se on kyllä kaikki joutunut omasta takataskusta kaivelemaan. No, siis kerro vielä, että mistä löytyi uskallus lähteä tuohon noin, että okei, kaveri pyysi makkaria ja yhtäkkiä sä olit jossakin universumissa ja siitä lähti mielenkiintoa, mutta miten sä uskalsit lähteä tuohon hankkiin rahoitusta elokuville, toteuttaa niitä sun tarinoita? Mä en oikein tiedä, mä en oikein keksinyt mitään muutakaan, mitä sitten niinku tehdä ja mulla oli toki siinä kohtaa lupaava ura puhelinmyyjänä ja sitten mä ajattelin, että en mä nyt tätä kyllä ihan koko ajan jaksa tehdä. Ja sitten samalla niinku miettii, että nämä on kyllä siistejä nämä leffajutut ja oli semmoista niinku intoa siihen, niin ei se niinku edes ollut uskallusta, se oli enemmänkin sillä, että en mä nyt oikein keksinyt niinku kauhean hyvää syytä, miksi mä lähtisin niinku tekemään, että meillä oli et siitä mä niinku vaan dikkasin, tuntui hauskalta ja niinku, se onkin jännä, että ei se ole niinku varsinaisesti vaatinut koskaan kauhean suurta uskallusta, se on enemmänkin ollut niinku pakon sanelemaa kaikki mitä tässä on oppinut, että pääsee tekemään leffan, niin aika paljon joutunut pakottaa itse tekemään asioita, mitä ei välttämättä tiedä tai mikä menee oman mukavuusalueen ulkopuolelle, mutta sieltä sitä oppii parhaiten. Mitä ne on ne asiat siellä mitä sä oot joutunut tekemään? Kaikista kauhean oli se, kun pidemmän kautta selitettynä en lähde, mutta siis leffat markkinoidaan, tai siis leffat myydään siis ostajille, eli leffabisnes pyörii niin kuin elokuvafestivaaleilla, on tämmöisiä niin kuin filmmarketteja. Niitä on Berliinissä, esimerkiksi ensi viikolla lähes liikkeelle Cannesin elokuvafestivaalien aikana tai Cannesin filmimarkettia. Muistan, kun vietiin sinne Cannesin filmimarkettia ekaa kertaa. Se oli semmoinen, että siinä mennään niinku semmoisen niinku mukavuusalueen toiselle puolelle. Että mä oon siihen asti ollut Tampereella jossain niinku kaverin, tiedätkö, makkarissa tekemässä näitä niinku leffaa. Ja sitten yhtäkkiä heitetään sinne niinku 10 000
20 000, 30 000 elokuva-alan ammattilaisen keskelle. Ja sit sun pitää esiintyä siellä niinku tiedätkö, kovimpana niinku leffamogulina ever. Ja meillä ei ollut siis mitään käsitystä, että miten niinku elokuvia rahoitetaan, kun meitä sinne niinku tuottaja Kaukomaa nappasi sen, että lähtekää sieltä messiin, että hän vähän näyttää, miten tämä homma toimii. Ja siellä kyllä mentiin niinku mukavuusalueen semmoista, että lyödään vaan istua johonkin pöytään, ja sit sun pitää niinku vakuuttaa ihminen, jota sitä ei ikinä tavannut, sulla ei ole mitään käsitystä, että mistä sille, että no niin hei, viitit sä pitchaa tälle tämän meidän tämän leffahankkeen, ja sitten sä silleen, että mitä tarkoittaa pitchaa? No siis kerro tiiviisti. Ja siinä joutuu kyllä opettelemaan, että okei, miten sitä, koska siihen tämä leffan tekeminen usein perustuu, tai rahoittaminen etenkin, että sun pitää pystyä pitchaamaan sen leffaan. Mä oon sitten, kun on sitä tehnyt paljon, niin on oppinut se, että jos sä pystyt 5 sekuntiin pitchaamaan sun leffaa, niin sä et ihan tarkkaan tiedä, mitä sä oot myymässä. Sitten kannattaa reenaa vielä lisää. Et siinä kun rupesi näitä pitchauksia opettelemaan, niin siinä se oli semmoinen ala, tai ihmisten kohtaaminen ja vielä kun siellä kannessa ei ketään, kaikki on siellä pikkusen kännissä ja pikkusen tiedätkö silleen, että kattokaa mua, mä oon täällä näin, että jotenkin sillä joutuu siellä sitten vielä saamaan sen huomioon, niin se vaatii vielä erikseen tekemistä. Mutta sitä kun lähti reenaamaan, niin siinä sitten on oppinut, ja tässä on nyt sitten 20 vuotta tullut niillä festareillakin kierrettyä tässä, mikä 15 vuotta, niin aika hyvin osaa sen tavallaan leffan pitchauksen tehdä. Se on vähän niin kuin tämmöisessä myyntimaailmassa tämmöinen hissipuhe 5 sekuntiin. 5 sekuntiin pitäisi saada tiivistöä, tai siis kiinnostus herätettyä sillä tavalla, että se toinen ihminen kysyy, että kerros vähän, että mikä tämä, kerros vähän lisää. Meillä oli maailman paras hissipuhe. Meillä oli semmoinen, että me tultiin sinne leffafestareille, ja Cannes on, jos ajattelet Cannesin elokuvafestareita, niin se on aika semmoinen highbrow, ranskalaista leffaa ja tällaista näin. Ja sitähän siellä aika paljon näkyy ympärillä, että jengi on siellä, se on tavallaan se todellinen, mitä siellä, mutta se varsinainen leffamarketti, niin se on tietysti täynnä kaikenlaista elokuvaa. Että siellä myydään isot Hollywood-leffat, todella pienet no-budget-leffat, kaikki myydään siellä. Ja meillä sattuu olemaan, kun me tehtiin Ironskyta, lähdettiin tekemään, niin meillä oli maailman paras pitchi, mikä pysäytti joka ikisen. Ja se oli 5 sekunnin pitchi, ja se meni näin. In 1945, the Nazis went to the moon. In 2018, they are coming back. Ja tää oli semmoinen, että joka ikinen, että mitä? Että vaikka jengi olisi inhonnut koko asia, niin joka ikinen pysähtyisi, että mitä sä sanoit? Niin, kuunatsit. Tää. Ja tietysti leffaa kuunatseista. Joo. Kuka hemmetti sä oikein oot? Millä muskella sä semmoista leffaa teet? No ei, tässä näin. Ja niillä avuilla, tai sillä pitchillä päästiin aika pitkälle. Ja sitten toki myöhemmin opittiin myös lisää siihen visuaaliikkaa ja tällaista näin, mutta homma lähti siitä liikkeelle, että opittiin, että jos meinaa saada se huomioon, niin se pitää aika pienellä napata. No toi on ihan mahtavaa, että 1945. Nazis went to the moon, 2018, they are coming back. Ja jengi oli silleen, että tämä oli tietysti vuonna 2010, että 2018 kuulosti silloin vielä pitkältä. Mutta tavallaan tiivistettynä se, että tuolla tavalla sen huomioon saa napattua. Ja sitten siihen ruvettiin näyttää vähän visuaaleja, me tehtiin vähän pieni video, missä näytti, täältä se näyttää ja tämmöinen meininki. Ja sitten pikkuhiljaa jengi rupesi uskoa, että kun me vuosi toisensa jälkeen tultiin sinne, että tuolla on noin kuunatsityypit, että vieläkö ne pyörii täällä näin. Sitten jossain kohtaa, että pitäisikö niille antaa rahaa, niin ne menisi pois. Ja sitten me saatiin kasattua meidän leffan budjetti, mutta ei se tietenkään ihan niin helppo ollut, mutta sillä se perusjuttu toimii. Tuo on ihan käsittämätöntä, että miten te edes pääsitte puhumaan semmoisille ihmisille, ja hei, minkälaisia rahasummia uskalsi pyytää? No kyllä se yleensä lähti siitä, Kaukomaan Tero mun tuottaja, silloin pitkä leffaura jo ennen Ironskyta, ja se tunsi silloin hyvät kontaktit jo alkuunsa, mutta sitten se toimii ihan silleen, että sä meet vaan minne vaan, katsot, että hei, tuolla on tommonen, noin kävelet sisälle, niillä on usein semmoisia bootheja, standeja tai muuta vastaavaa, ja siellä on sitten jotain tämmöisiä tyyppejä, mikä siellä on niin, ja sitten sanoo, että hei, onko sulla 2 minuuttia aikaa, että mä pitchaan sulle leffa, ja ne on silleen, että no ei kyllä ole 2 minuuttia, no hyvä juttu, koska ei mullakaan, 30 sekuntia varmaan röytyy, no selvä, sitten siellä istu alas, natsit kuussa. Mihin lyödään nimi alle. Ja tavallaan, että sitä aika härskisti vaan kaikille mahdollisille. Ja
rahasummat nyt tietysti, yleensä siitä lähdetään niin kuin silleen, että vähän riippuu, että mitä rahaa, mutta sanotaan, että 500 000 miljoonaa, vähän riippuu siitä, että minkälaisia summia haetaan, mutta että niin kuin sanotaan, että yleensä se varmaan jostain 500 miljoonasta lähdetään keskustelemaan eteenpäin tai jotain sellaisia. Vähän riippuu, että minkälaista rahaa se on, koska sulla on levittäjärahaa, sulla on niin kuin tukirahaa, sulla on niin kuin kaiken maailman veroeturahaa ja muuta vastaavaa, mutta että niin kuin siellä se kuitenkin liikkuu jossain 100 tonneista miltsiin. Sä sanoit alkuun, että Suomessa kun tehdään elokuvaa, niin se on 1-5 miljoonaa ja sitten jos tehdään siellä niin sanotuissa Hollywood-studioilla, jotka nyt niinku itsellä ainakin on just tämmöinen kuin Universal, mikä se on, missä se leijona karjahtaa aina siinä. No MGM. No niin, semmoisia. Että siellä sitten puhutaan niinku 50 miljoonaa 200-300 miljoonaa. Joo, se on. Mikä ero, mitä sä saat sillä 200-300 miljoonalla enemmän kuin vaikka sillä 3 miljoonalla, jolla ehkä Suomessa tehdään elokuva? 4 asiaa. Number 1, saat ne näyttelijät, ketä sä haluat. Ja tää on todella näyttelijävetoinen niin kuin, ja enemmän nykyään. Et aikaisemmin, kun on leffoja tehty, niin on sanottu, että hei, no mä luen käsikirjoituksen, katsotaan sitten. Nykyään ketään kiinnostaa. Ensimmäinen kysymys on se, että who's in it, eli kuka näyttelijä sulla on siinä, ja onko se kiinnitetty, onko se puoliksi kiinnitetty. Eli sä saat ne näyttelijät, ketä sä haluat, koska näyttelijäkorvaukset, sä haluat niin kuin tämän paljon puhutun Brad Pittin, niin kyllä siellä nyt pitää löytyä se 40 miljoonaa lyödä tiskiin, tai ei niin kuin ihan kauheasti ole, tai ei ole keskustelua oikein. Sä saat niin paljon kuvauspäiviä kuin sä tarvit. Suomalainen elokuva kuvataan 30 päivässä, 40 päivässä. Se on tiukka aikataulu. Niin voit kuvitella, että sulla on niin järjettömän tiukkoja niin päiviä. Yhtään isommat leffat Jenkeissä, niin 100 päivää, 150 päivääkin saattaa olla, niin ei ole ollenkaan mahdotonta. Eli kuvauspäiviä sä saat niin paljon kuin sä tarvit, joka tarkoittaa, että sä voit tehdä kohtauksista yksinkertaisesti näyttävämpiä, sä pystyt tekemään. 3. asia, mitä sä saat tietenkin niin kuin viimeisen päälle tehosteet. Erikoistehosteet on niin kuin, ne on ollut pitkään semmoinen, että ne oli pelkästään Hollywoodin niin kuin, saavutettavissa, mutta sitä mukaan, kun rupesi tulemaan just tätä niin kuin blue screen-teknologiaa, millä mekin lähdettiin tekemään näitä juttuja niin kuin kotikoneella tehtäväksi, ja nykyään sä pystyt tekemään periaatteessa sun kännykällä, pystyt tekemään sen, mitä niin kuin isommat Hollywood-studiot ei pystynyt tekemään, tiedätkö, 80-luvulla, niin kännykällä pystyy, että tavallaan, että se on tullut niin paljon lähemmäksi niin kuin himaa, niin sä saat yksinkertaisesti mutta niin kuin, mitä enemmän rahaa sä laitat tehosteet, niin sitä näyttävämpiä ne tehosteet on, ja sitä yksinkertaisesti upeamman näköinen se elokuva. Se ei tarkoita, että elokuva on hyvä, mutta jos sä oot tekemässä isoa supersankarileffaa ja sulla on aivan kamalat tehosteet, niin kyllä se kaataa se. Kyllä se pitää olla niin kuin viimeisen päälle ne kamat. Ja sitten 4, mitä sä saat sillä on se, että sä saat, mikä on tietysti kaikista isoin, on se, että sä saat niin paljon mainostilaa, kun sä tarvit. Koska leffabudjetti on mikä on, mutta sitten sen jälkeen yleensä toinen, jos sanotaan, että sä teet 100 millin leffa, niin toinen 100 milliä menee siihen mainontaan, markkinointiin. Ja ilman sitä niin ei ole mitään chanssia, että sä pystyt niinku riikuuppaamaan sen, mitä sä oot pistänyt siihen. Kyllä se niinku vaatii aika niinku isoja investointeja. Ja sitten Suomessa tietysti meillä on niinku markkina paljon pienempi. Sille, mutta kyllä se ero on kuitenkin olemassa. Mutta edelleen rahahan ei tee hyvää elokuvaa, että niin kuin ainoastaan hyvä käsikirjoitus tekee hyvän elokuvan, ja hyvä käsikirjoitus, joka on hyvin ohjattu, mahdollistaa, että siitä tulee loistava elokuva. Mutta kyllä resurssit alkaa sitten jossain kohtaa vaikuttaa. Mutta sä sanoit äsken, että kun pitää sitä pitchiä, sitä hissipuhetta, niin ketään ei kiinnosta se käsikirjoitus. Ja nyt mä sano, ketään ei kiinnosta käsikirjoitus, mutta siinä vaiheessa ketään ei kiinnosta käsikirjoitus. Kyllä se käsikirjoitus tulee sitten keskusteluihin. Kyllä se sun pitää ensin saada silleen, että okei, makea idea, sitten silleen, ketä sulla on tässä messissä, mitä sulla on messissä, onko sulla tässä jotain messissä, onko joku näyttelijä, joku tämmöinen. Ja kyllä ne sitten toki luetaan se käsikirjoitus. Vähän riippuu siitä, että kuinka iso merkitys sillä on, riippuu siitä, että mitä sillä leffalla tavoitellaan. Että tämmöisiä niin kuin, sanotaan, että niin kuin tämmöistä kuttaperkka-toimintaleffaa, mitä tulee, niin ei se kässäri ole niin tärkeä. Että kyllä se on enemmän tärkeää, että onko sinne Jason Statham näyttelemässä vai joku, tiedätkö, niin kuin
penaa jostain tiedätkö, tuntematon tyyppi, että jos sulla on Jason Statham ja ihan kelpo käsis, niin kyllä sillä saa ihan toimivan toimintaleffan, mutta noihin tietysti kun puhutaan noista Oscar-leffoista ja musta, niin kyllä se kässärin merkitys sitten loppujen lopuksi on se kaikesta isoin. No liittyykö tämä sitten siihen, että jos sä tunnet oikeat näyttelijät ja sulla on se hyvä kässäri, kun joskus aina näkee, että joku huippu Tom Cruise kertoo, että hei mä luin tämän kässärin ja mä ajattelin, että tämä on hyvä, niin onko se menestyslippu siihen, että rahoitusta tulee ja pääsee tekemään huippuelokuvaa? Koska yksikään näyttelijä ei lue käsikirjoitusta, joka sä niille annat, vaan se tulee sieltä agentilta. Ja tässä päästään siihen todelliseen haasteeseen. Eli se homma toimii silleen, että sulla on portinvartija, ja niitä riittää matkan varrella paljon, mutta sanotaan nyt, jos se nyt ihan otetaan vaikka Tom Cruise, jos haluat Tom Cruisen sun leffaa, niin ensimmäisenä sun pitää lähestyä sitä Tom Cruisen agenttia, että mulla olisi tämmöinen leffahanke. Ja se agentti, se ei tietenkään pukahdakaan siitä Tom Cruiselle. Sille tulee, sanotaan näin, varmaan 10-20 leffahanketta päivittäin, mihin ne haluaa Tom Cruisen. Ja Tom Cruise tekee yhden leffan 3 vuoteen. Että Tom Cruise todennäköisesti ei edes tiedä 500 elokuvasta per vuosi, mihin se ei edes, mitä se ei tule lukemaan. Agentti lukee kässärin, agentti toteaa, että tämä on makea projekti, tai siis tutustuu projektiin. Eihän se kässäri itsessään, se tietää, että mikä studio siellä on taustalla, mitä muuta siellä on taustalla ja niin edelleen. Sitten sen jälkeen se saattaa todeta, että tässä olisi ihan kiinnostava sulle Tom. Tompalla on ehkä muutama kässäri, mitkä se lukee, mikä on käynyt tämmöisen filterin läpi. Ja sitten jos se innostuu, niin se voi innostua siitä hyvinkin, mutta agentin ohikäveleminen on tosi vaikeaa, ei täysin mahdotonta, mutta tosi vaikeaa. Ja se ei ole mikään se ei ole semmoinen, se ei ole välttämättä aina ihan hyvänä katsottu systeemi, että kyllä aika tarkkaan vartioita niitä asiakkaitansa. Satuuko sä tuntee Tom Cruise tai Brad Pittin agentin? Mä en varmaankaan tunne. Itse asiassa nyt mä mietin tuossa, että mä olin William Morrisilla itse listoilla, että se varmaan sen kautta olisi ollut niidenkin agentit tavallaan tavoitettavissa, mutta eihän se tarkoita sitä, että niiden agentit on kiinnostuneita siitä, että kyllä etsii kaikista high profile tuotantoja ja juttuja, että kyllä niihin on vaikea päästä käsiksi. No ei mahdotonta, mutta himskutti, mä ajattelin, että sun kautta me kutsutaan Tomppa tänne podcastiin. Tomppahan lähtee mieluusti. Eikö se, tuolta se tulee helikopterilla, kuulla varmasti ei mikään ongelma. Olisi meillä joku helikopterin laskeutumispaikka. Kyllä niitä tästä, eikö täältä löydy? Tuossa Espoossa ainakin se yksi, niin sinne tärähtää ihan varmaan. Just mä voin käydä mun Volkswagenilla hakemassa hänet sitten tänne. Tomppahan tykkää itse. Tomppa tulee pyörällä. Sillähän on varmaan siellä joku action-pyörä siinä niin, ja se surauttaa sillä tähän äkkiin. Just näin. Tämä on meidän tavoite. Joo, tätä kohti. Tähän hissipuhe pitch talk, just näin. Mutta siis vielä, joskushan noita on tommosia älyttömiä juttuja, Tom Cruisenkin näkee jossain, että miten se on tähän päätynyt. Ja on siinä sitten usein, siinä on joku iso tarina taustalla, mutta kyllähän se tietysti on myöskin se, että asuu siellä paljon puhutussa Hollywoodissa, eli sä asut losissa ja sä pyörit niiden tyyppien kanssa jatkuvasti, niin kyllähän niissä tilaisuuksissa on mahdollista sanoa, että by the way, ja sitten voi olla, että siinä tulee joku tämmöinen ystävyyssuhde tai tilanne, että missä sanotaan, että mulla olisi muuten tämmöinen leffa, kiinnostaisiko, no itse, anna mulle tuossa mun henkkoot maili, että pistä, niin saattaa päästä ohitte, mutta vaikea se. No sellaisessa tilanteessa hän haluaa tai tämmöinen ihminen haluaa vaan auttaa sitä jotain frendiä. Joka se on joo, sillä pitää olla sitten iso usko siihen ja sitten kyllä varmasti agentit ja managerit ja kaikki lakimiehet huutaa siinä välissä, että älä, nyt sä uhkaat koko sun uraa ja koska niitä pelottaa niiden omat fyrkat, mutta kyllä siinä on ihmiset, jotka välillä ne lähtee ja välillä noi liikkuu silläkin tavalla. Hei, sä sanoit alkuun, että Iron Skyt ja nämä Star Trekit, mutta ne on Suomessa tehtyjä. Joo. Siis mä tarkennan vielä. Star Trek on Suomessa tehty, Iron Sky on tehty Suomen ulkopuolella. Missä? Me tehtiin Iron Sky 1, me kuvattiin Saksassa, Frankfurtissa, Australiassa ja jälkityöt tehtiin Suomessa. Ja Iron Sky 2 me kuvattiin Belgiassa, jälkityöt tehtiin Saksassa ja Belgiassa ja jonkun verran Suomessa. No sä lähdit kesken pois siitä Iron Sky 2. En lähtenyt. Etkö? En. Silleen lukee jossakin. Sitten joku on kirjoittanut
jotain erikoista. Niin, Ei mun pidä silmissä paikkaansa. ne on sun elokuvia, mutta mä jostain luin, että joo, että lopuksi niin kuin irtauduit siitä, mutta näyttää sun elokuvalta, niin tämä onkin hyvä korjaus. Joo, se on hyvä korjaus, koska se Joo. ei pidä paikkaansa. Kyllä mä ihan käsikirjoituksen ensimmäisestä kirjaamista niin kuin elokuvan ensi-iltaan oli siinä ohjaajana ja se oli iso projekti, se oli 7-8 vuoden projekti ja mikä meininki, mutta 7 vuotta sen kanssa varmaan taisteltiin, mutta kyllä se oli siinä mukana. Onko ne ollut tuottavia, onko ne tuottanut siis tuloa vai ollut se tilanne, että ollaan just päästy niin kuin nenäpinnan päälle? Iron Sky 1 tuotti ihan hyvin, että se oli ihan niin kuin varsin tuottaa se juttu. Iron Sky 2 floppasi tosi pahasti ja ajoi firman konkurssiin, eli mitä nyt sitä sanoisi, osittain joo, osittain ei, mutta se on vaikea bisnes, siinä on niin kuin ajoituskysymykset on monta kertaa sit se, että mitä jengi ottaa elokuvan vastaan, sitä kun sitä ei ikinä tiedä, ennen kuin sä laitat sen leffan pihalle, niin sitä voi niinku vaikka, voit näyttää sen testiyleisölle, sä voit tehdä mitä hyvänsä, mutta sitä ei koskaan tiedä, että miten se nimenomainen elokuva sitten lopulta niinku putoo sinne yleisölle, mutta joo, siis Iron Sky se oli leffa, mikä teki niinku koko leffamaailmaan ison niinku säväyksen silloin, kun se tuli pihalle. Monestakin eri syystä, mutta se ei tietysti niinku itsessään vielä riitä. Että sitten kysymys on siitä, että miten se levitetään, kuka sen levittää, onko se saatavilla siellä silloin, missä sen pitää vai mitä. Ja sitten kun me tehtiin se 2, niin se viivästyi useamman vuoden. Se olisi pitänyt tehdä heti. Tai se olisi pitänyt saada pihalle heti, että jengi rupesi siinä sitten niinku, tämä maailma on niin täynnä distractioneita, että meidän olisi pitänyt sitten niinku, se oli vähän niin kuin aloittaisi koko homma uudestaan ja silloin se ei toiminut sitten 2 kohdalla enää. Mm-hmm. No miten sitten sen konkurssin jälkeen aloitit uudelleen? Joo, me pistettiin sitten siinä oli varmaan itse kukin kävi vähän työuupumusta välissä ja oli koronatkin siinä tuli sen jälkeen ja oli semmoinen niinku, melkein niinku luontavakin henkäisytauko. Me pistettiin Kaukomaan Teron kanssa pystyyn tuotantoyhtiö Sanova Pitch, jonka ideana on se, että alunperäisenä idea oli se, että meillä on hemmetisti leffaprojekteja, me tunnetaan ihmisiä, meillä on hemmetin hyviä pitchejä, me ollaan koko Euroopan parhaita pitchaamaan näitä juttuja, että lähdetään paketoimaan näitä hommia. Ja me lähdettiinkin tekemään sitä, mutta sitten jossain kohtaa niin kun mun pitkäaikainen hinku alkoi nousee sieltä niin kun enemmän ja enemmän pinnalle, että mä oon halunnut tehdä tämän mikä oli silloin kulki nimellä Red Planet, nykyään Deep Red-hankkeen jo silloin, kun mä rupesin Iron Skyta tekemään, että se on ollut mulla niin kuin pitkäaikainen haave. Ja sitten Teron kanssa sitä käytiin läpi ja todettiin, että no hitto, sitten kuule pistetään kaikki munat siihen koriin ja lähdetään kasaamaan niin kuin samalla hengellä kuin mitä me Iron Skyta lähdettiin tekemään aikanaan. Ja nyt me ollaan kaivettu sitten samaa tiimiä, niin kuin joku meille Iron Skyn kanssa tehtiin, niin kaivettu sama tiimi kasaan ja todettu, että no hitto, että nyt ponnistetaan tämä. Me ollaan tämä kerran onnistuttu tekemään, tehdään uudestaan, mutta tehdään tämä tällä kertaa vähän niin kuin fiksummin, että me ollaan myös opittu matkan varrella sillä tavalla, että ei tehdä ihan kaikkea niitä samoja virheitä, mitä me tehtiin 1 kanssa, mutta se me tiedetään, että meillä on niin kuin valtava fanipohja edelleen netissä, meillä on niin kuin kysyntää tälle meidän genrelle, niin kuin mitä me ollaan tekemässä. Ja heti kun me lähdettiin puhumaan sitä, että nyt lähdetään tekemään Deep Red, että me tehtiin ensin natsit kuussa, nyt meillä on kommunistit Marsissa, että how about jengi oli silleen, että todellakin, niin tiedetään, että niin kuin yleisöä löytyy, että nyt täytyy vaan lähteä toimittamaan. Ihan mahtavaa. Kerro kuitenkin, että mikä on vaikka 2 tärkeintä oppia, mitä sieltä jäi nyt, kun sanoit, että nyt osaatte tehdä paremmin. Niin. No ensinnäkin se, että valkkaa yhteistyökumppanit aika tarkkaan, koska se että vaikka sä teet kuinka hyvän leffan, niin kaikki loppujen lopuksi kilpistyy siihen, että keiden kanssa sä elokuvan teet ja se koko arvoketju siinä. Et ei pelkästään se, että kun se leffa itsessään se ei riitä, vaan sen jakelu ja niin kuin se logiikka pitää olla kunnossa ja pitää olla myöskin niin kuin luotettavia partnereita, että tämä on erittäin volatiili business ja sulla pitää olla tyyppejä, jotka on sitten valmiita niin kuin
luottaa ja tekee aika paljonkin niskalimmassa hommaa. Se on ensimmäinen asia, mikä siinä on. Ja mitähän muuta sitä nyt oikein mahdollisesti oppinut. No, vaikea sanoa. Mutta se on nyt ehkä kaikista tärkeää, että valkkaa aika tarkkaan ne, keiden kanssa lähtee tekemään sitä ja miettii sen niin kuin etukäteen. Ja toinen on sitten se, että älä luovu mistään oikeuksista ennen kuin on ehdottomasti pakko. Ja mieluusti elä silloinkaan. Että niin kauan kun sulla on ne oikeudet, niin kauan kun sulla on oikeudet siihen leffaan. Heti kun sä lähdet niitä myymään sen takia, että ai hitto, että nyt on vähän rahat loppu, niin heti siinä kohtaa sinne pääsee semmoisia korppikotkia nappaamaan siitä, että se on koko projekti vaikeutuu. Että pidä kaikki hallinta itselläsi niin pitkään mahdollisesti. Loppujen lopuksi sä et tietenkään itsehän sä et elokuvateatteri levittää esimerkiksi. Totta kai se pitää jossain kohtaa myydä, mutta vasta sitten, kun sulla on niin valmis tuote, että se on niinku, että sä et ole tavallaan niinku joudut tekemään kompromisseja siinä, niin siinä on varmaan ehkä tärkeimmät opit. Onko sulla minkälainen lakihenkilö tausta, että sä osaat ton? Koska mulla ei ole itselläni minkäänlaista lakihenkilötaustaa ja thank God meillä on ollut todella hyvä lakimies, joka on ollut meillä pitkään duunissa tai jeesinyt meitä monen kautta Leklellä nykyään töissä ja se tietää meidän alan, tuntee sen alan, mutta se vaatii kyllä sitä, että lakimiehen pitää myös tuntea tätä alaa aika paljon. Ja sitten mulla on tuolla Jenkkilän päässä on toinen tommonen entertainment lawyer, joka siitä on siellä päässä jeesinyt, että ne on tärkeät, kyllä lakimiehet on tärkeät tässä. No ihan varmasti, kun eihän meistä tunneta jotain Hollywoodin tai Jenkkilän lainsäädäntöä, mitä kaikkea pitää huomioida. Hei, pakko kysyä, miltä tuntuu seisoa punaisella matolla siellä kaikkien niiden kuuluisuuksien rinnalla? Se tuntuu, se on niinku hyvä kuvaus siitä, että minkälaista elokuvan tekoa, että sä oot niinku, himassa niinku metsittyneenä niinku istunut läppärin edessä, tiedätkö, viikkokaupalla ja tapellut Zoomissa niinku todella pahalla niinku desperation tilanteessa, niinku masennus kolkuttaa ovella ja työuupumus tuolla ja sit yhtäkkiä sut tempastaan tonne punaiselle matolle, pistät puvun niskaan ja kävelet sinne ja sit silleen pitäisi olla silleen, että ai vitsi, että niinku maailma syleilee, mutta kattokaa kuinka älyttömän siisti jätkä mä oon. Ja tää mun projekti on maailman siistein projekti ja tää on ollut pelkkää onnistumista toisensa perään. Ja salamavalot välkkyy, ai tuolta saapuu toi näyttö, otetaanko kuvat ja tälleen näin. Tomppa tuli tähän. Tomppa tuli moikkaamaan. Ja sit sä otat vähän skumppaa, vähän jalluu, sit on hauskat bileet päällä ja sitten kotiin heräät krapulassa, että niin, tää on tässä. Sitten seuraavaa, avaat ensimmäiset, tiedätkö, Excelit ja rupeat raapimaan päätä, että millä hemmetillä mä saan rahoitettua tämän leffan ja oh my god, ja sitten stressaamaan sitä, että käykö sitä edellistä leffaa kukaan katsomassa. Että se on niinku täysin ups and downs, se on, niinku se on semmoinen, mitä monet, jotka on lähipiiri on katsonut, että millä ihmeellä sä jaksat, se niinku epävarmuus ja sitten se niinku tavallaan just se, että siinä on niinku, se on täysvastakohta niinku tasaisesta arjesta, niin että millä sitä jaksaa ja en mä oikein tiedä, millä se on paljon vaihtoehtoja, jotenkin se on pakko tehdä, mutta se on tosi stressaavaa. Mutta punaisella matolla, no silloin ne on niitä hauskoja hetkiä, mutta, eikä nekään aina välttämättä hauskoja hetkiä, mutta niin kuin silleen, että se on se niin kuin pieni palkinto mukamas, mikä sieltä saadaan. Niin ainakin se näyttää tosi hienolta, että niin. Tuossa noin just, että oot siellä kotona ja mietit ja mistä rahat tälleen näin, niin onko sulla kaikkien näiden vuosien läpi riittänyt, että se oma talous on pysynyt kasassa? Joo. Hei, rohkeasti rahasta. Ei, että joo, kyllä oma talous. Mutta siinä on kyllä sitten jo myös niinku, vähän sit niinku talousaivoista kysymys, että kyllähän sulla on, niinku, on ihmisiä, jolla talous on niinku viimeisen päälle näpeissä, vaikka tulot on kuinka pienet, mutta tämä on vähän semmoista, että kun on niin kuin hyvä ystäväni sanoi, että
ruhtinaalliset tulot, mutta suurruhtinaalliset menot. Niin siinä ei kauheasti niin kuin se matematiikka ei aina ole ihan toimi, mutta on pärjännyt. Sanotaan, että on pystynyt siitä lähtien, kun mä lopetin, aloitin elokuvauran joskus vuonna 2004. 2005 mä luulen, että silloin me ruvettiin tekemään, niin siitä lähtien mä oon pystynyt elättämään itteni niin kuin elokuvatöillä ja välillä on ollut todella niin kuin menee kovaa ja välillä on ollut todella vaikeita paikkoja, mutta niin kuin, ja aina se niin kuin paniikki on siellä, että mitäs jos joku ei lähdekään, että se on niin kuin aika monta kertaa on tavallaan että aika pienessä se. Mutta sen mä oon huomannut, että niin kuin, ainoa tapa, millä siinä niin kuin tässä pysyy niin, että koko ajan on niin kuin kykenevä tekemään tätä ammatikseen ja saa siitä niin kuin korvausta on se, että tätä ajatella vähän niin kuin semmoisen niin kuin, tiedätkö, niin kuin ravipeli, tiedätkö semmoinen, missä sulla on niin kuin hevosia, sulla on 10 hevosta ja ne menee tälleen näin. Ja sehän menee sille, mä Japanissa kävin joskus kattoo, kun ne pelaakin sitä, ja sitten ne heittelee niin kuin kolikoita sinne niin kuin tälleen näin, ja sitten siellä meni joku hevonen menee, ja toinen, aina välillä joku nuupahtaa, ja toinen menee eteenpäin, sitten oikein tiedä, mikä niistä menee eteenpäin. Samanlaista tämä leffa, sulla pitää olla 10 projektia, ja niitä 10 projektia pitää puskea kaikkea eteenpäin, koska sä et koskaan tiedä, että joku vaan, se ei vaadi, siis sulla voi olla kuinka hyvä projekti, mutta sulla voi olla, että näyttelijä vaan yhtäkkiä päättää, että emme jaksa tehdä tätä ja koko homma kaatuu. Sitten sulla on parempi olla niin kuin aika monta muuta, mihin hypätään siinä kohtaa. Et siinä joutuu niin kuin aika montaa niin kuin semmoista hevosravia niin kuin, pitää yllä, että pystyy niin kuin tällä alalla työskentelee. Ja mutta tämä on vaikeaa, nyt tämä on vaikeentunut entisestään, että niin kuin, voidaan sanoa, että tällä hetkellä kulttuuriala on kriisissä ja se on ihan, niin kuin sen tietää, että kun tuolla paljon käy esimerkiksi niin kuin juttelee suomalaisten näyttelyiden kanssa, niin tonne aina kortistoon joutuu menemään, että ei ole duuneja, kun ei ole kanavat ei tilaa mitään, jos ei kanavat tilaa mitään, niin ei ole tuotantoja, mitä tilataan, ja se johtaa siihen, että näyttelijöillä ei ole duuneja, sulla on niin kuin ohjaajilla, mun hyvä puoli on se mun niin kuin supervoima on se, että kun mä en ole tehnyt koskaan Suomessa varsinaista suomalaista elokuvaa, eli mä en ole varsinaisesti suomalaisen elokuvabisneksen, niin kuin, se ei ole mun niin kuin pääpaikkani, vaan mä teen niin kuin KV-leffoja, mikä tarkoittaa, että niin kuin mulla on jonkun verran enemmän liikkumavaraa siinä, että niin kuin, että mistä ja minkälaisia leffoja sitä niin kuin valkkaa ja mistä löytyy niitä yhteistyökumppaneita, mutta helppo kulttuurialalla ei ole tällä hetkellä ja sitten vielä kaiken lisäksi hallitus on ottanut semmoisen harrastuksen, että aina kun pystyy, niin koitetaan leffa-alalta leikata. Onneksi meillä on aikamoisia lobbareita siellä tappelemassa sitä vastaan, mutta elokuva-alalta koitetaan aina kyllä ottaa kaikki löysät pois ja se ei ole mikään niin kuin, ei ole helppo paikka tällä hetkellä. Joo, ja kulttuuri on kuitenkin semmoinen tietynlainen pääoma, että pitäisi aina muistaa, että ilman kulttuuria ei ole oikein mitään. Että niin, se on vähän, että sitä voi kyllä leikata kulttuuria ja sitten voi ihmetellä, tiedätkö, kyllä sä voit leikata nyt ja saa niin kuin kivan näköisiä niin kuin tuloksia, mutta se vaikuttaa, tiedätkö, niin kuin, se on semmoinen sukupolvivaikutus ja sulla tavallaan niin kuin, sä rupeat näkemään sitä vaikutusta niin kuin 50 vuoden päästä, koska kyllä niin kuin ihmiset kulttuuria kuluttaa, mutta jos ei sulla ole esimerkiksi suomalaista kulttuuria, mitä kuluttaa, niin sitten sitä kulttuuria kulutetaan muualta. Että mä en tiedä, kuinka paljon me halutaan, niin kuin, kyllähän me halutaan niin kuin tätä suomalaista kulttuuriperimää ylläpitää, että niin kuin, me tarvitaan näitä Kalevala-elokuvia tai mitä hyvänsä niin kuin, leffoja, jotka niin kuin on meille suomalaisille suunniteltu suomalaisia elokuvia, ettei me kaikki vaan tuijoteta Netflixiä, kun ei ole mitään muuta. Ja kyllä se muokkaa sitten taas niin kuin aika paljon muitakin asioita. Nyt sä oot kyllä semmoisen asian äärellä, joka on ihan valtava iso, kun mä mietin omia nuoria aikuisia lapsia, ja sullakin on pari lasta. No, yksi lapsi ja he ovat parikymppinen, just näin. Ja kun mä mietin, että mitä he katsoo ja mitä he lukee, niin ei he lue lehtiä, eikä he katso telkkaria silleen, niin kuin me ollaan totuttu katsoa telkkaria, eikä oikein käy leffassakaan. Se, mitä he katsoo, on YouTubea ja jotain TikTokia, Insta. Viihde-maailma tietysti aina muuttuu ja aina se on muuttunut ja kanavat, että mistä sitä niin kuin sisältöä kulutetaan, ne muuttuu ja myöskin se sisällön niin kuin tyylilaji muuttuu, mutta se on aina selvää, että niin kuin jonkun se pitää se sisältö sinne tehdä. No siihen asti, kunnes AI sitten lopulta korvaa meidät kaikki ja kaikki sisältö tulee jostain niin kuin
jostain koneiden sisuksista, mutta ehkä ei ihan siinä pisteessä olla vielä. Mutta joo, kanavat muuttuu ja se on tietysti niin kuin se vaikuttaa ja se, niin kuin aina me tullaan niin kuin esimerkiksi taideviihdealalla me tullaan jäljessä siinä, että niin kuin, et me pystytään, niin kyllähän nyt on esimerkiksi ruvettu niin kuin, kiinalaisia aina kannattaa katsoa, ne on ruvennut tekemään nyt niin kuin, laadukkaita TV-sarjaformaatteja, ne on ruvennut tekemään niitä niin kuin kännykkäformaatissa, eli siis pelkästään niin kuin 9:16, että sä katot sitä tässä, ja niiden pituus, oliko se nyt sitten 60 sekuntia per jakso. Ja 61 minuutti. Minuutin mittaisia jaksoja, missä on niin kuin kuitenkin tarkkaan rakennettu tiedätkö, ihan tarinan kaari ja oikeat koukut oikeassa kohtaa ja silleen, että se on, niin kuin, se on toki isompi tarina, mutta se on vaan niin kuin jaksotettu, kirjoitettu myös niin, että tämä niin kuin tarjoillaan sulle 60 sekunnin pätkissä. Ja jengi katsoo niitä ja niin kuin rupeaa tottumaan siihen, että se on totta kai ymmärrettävä myöskin niin kuin meidän elokuvan tekijöidenkin kanssa, että se, että sulla on niin kuin 90-minuuttinen elokuvateattereilla kankaalla esitettävä, niin kuin filmillä kuvattu niin kuin ammattielokuva, niin ei se välttämättä ole se ainoa formaatti, mihin meidän niin kuin skillejä jatkossa tarvitaan. Että varmasti se ei tule poistumaan, kyllä me tullaan tarvimaan niitäkin elokuvia, mutta samalla, että jos haluaa vähän niin kuin laajentaa sitä, että mitä kaikkea tekee, niin pitää myös ottaa huomioon se, että loppujen lopuksi ne kuluttajat sen määrittelee, että mistä jengi maksaa. Ja totta kai niin kuin sanottu, mä en epäile, että elokuva siinä formaatissa, mitä me niin kuin elokuvateattereista tulee mihinkään katomaan, mutta sekin tulee muuttumaan. Mutta työtä myöskin löytyy, jos on valmis vähän laajentamaan sitä, että mitä se elokuvan tekijä tarkoittaa. Ja lähtee miettimään, että okei, että jos mä nyt teen pitkiä elokuvia kankaalle, niin mä voin tehdä ihan laadukasta kamaa jollekin muullekin yleisölle. Aikaisemmin puhuit tuosta, että olet ollut siinä mielessä onnekas, että sä oot tehnyt niin kuin KV-elokuvia, eli KV kansainvälinen elokuva, ei pelkästään kotimainen, niin miten paljon sä kuvasit sitä kyllä jollakin tapaa, mutta vieläkin mua kiinnostaa, että miten paljon eroaa se KV versus tämä kotimainen, eli onko se vaan siitä, että sulla on kansainvälisiä tunnettuja näyttelijöitä tarjota sinne pitchiin vai mikä se suuri ero on? No se on varmaan niin kuin ero on ensinnäkin se, että sulla on usein vähän enemmän resursseja käytettävissä. Ei aina tietenkään, se tarkoittaa itsenomaan sitä, mutta sulla on resursseja käytettävissä ja kun sun markkina ei ole suomalainen markkina, eli sä et tee tätä elokuvaa esimerkiksi ei tehdä suomalaiselle yleisölle yksinomaan, vaan se tehdään kansainväliselle yleisölle, niin se tarkoittaa sitä, että elokuvan kieli on toinen, mikä tarkoittaa sitä, että sä pystyt tuomaan sinne esimerkiksi vaikka englanninkielisiä näyttelijöitä paljon helpommin, että sun ei tarvitse niinku selitellä, että miksi tämä hahmo. Ja samaan aikaan myöskin ne näyttelijät on kiinnostuneempia siitä, koska ne näyttelijät tietysti kiinnostaa elokuva, mikä leviää kansainvälisesti. Että se, että meillä on Suomen kokoinen kielialue, niin ei se välttämättä ole monelle isommalle näyttelijälle mikään kauhean niin kuin suuri kiinnostuksen kohde, koska ne haluaa, että sillä on niin kuin KV-yleisö käytössä. Joten siinä on niin kuin, se tavallaan teet vähän erilaiselle yleisölle elokuvaa, mikä sitten johtaa siihen, että se niin kuin tuotantotapa ja malli on jonkun verran erilainen. Mutta loppujen lopuksi samahan se on. Loppujen lopuksi sulla on ihan sama. Sulla on ehkä Suomessa vähän pienempi työryhmä, voi olla pikkusen vähemmän kuvauspäiviä ja niin kuin sitä star poweria ei välttämättä ole ihan samalla tavalla kuin nyt noissa KV-jutuissa, mutta ei se niin kuin itse tekeminen sinänsä, että se on ihan sitä samaa, niin kuin, samaa tekemistä, teit sä 100 miljoonan, 200 miljoonan leffaa tai teet 5 miljoonan, 2 miljoonan suomalaista leffaa, että sulla on työryhmä, sulla on liian vähän aikaa, liian vähän resursseja, aina, ihan sama mikä se budjetti on. Catering saattaa olla, no ei se itse asiassa käsittääkseni tai niin paljon kuin mä oon noita cateringia, tai cateringiakaan mikään muuta, niin kuin ihan yhtä että kyllä ne sitten niin kuin loppujen lopuksi samanlaista tekemistä se on, että se on vaan, ne on vaan pidempiä prosesseja, projekteja ja enemmän ihmisiä. Onko se Suomi siellä millään tavalla niin kuin kartalla, kun me
isosti oli nytkin, että Emma Thompson oli tekemässä Suomessa elokuvaa ja hän on Marimekko vaatteissa tuolla tyttärensä kanssa kertomassa, miten mahtavaa oli Suomessa tehdä elokuvaa. Ja niin meille tulee semmoinen kuvitelma, että nyt torille Suomi on Hollywoodissa. Joo. Onko se Suomi mitään siellä? Ei ole, ei ole eikä varsinaisesti tarvikaan olla. Siis Suomella on yksi ainoa tapa päästä tänne niin sanottuun niin kuin Hollywood-maailmaan, ja se on se, että houkutellaan ihmisiä tekemään elokuvia Suomessa. Ja siihen on yksinkertainen tapa, mitä käytetään kaikkialla maailmassa ja käytetään myös Suomessa, jonka eteen on jouduttu taistelemaan ja tekemään paljon töitä. Ja se on se, että täällä on jotain tarjottavaa elokuvan tekijöille, eli toisin sanottuna rahaa. Eli se, että valtio on valmis pistämään rahaa siihen, että elokuvatuotannot tulee tänne. Se on se ainoa tapa, millä me saadaan sillä tavalla tehtyä leffoja, että ihmiset, tämäkin on Suomessa. Jos ajattelee vaikka jotain Espanjaa, kuinka monta isoa kansainvälistä leffaa vuosittain tehdään Espanjassa, ja niin kyllä se ihan johtuu siitä, että Espanjalla on se, niin se valtio lähtee tukemaan lähtökohtaisesti, niillä on hemmetin hyvät veroedut, ja niillä on myöskin toki sitten tässä vuosien aikana kertynyt niin kuin kansainvälisen tason niin kuin työryhmiä niin kuin paljon, että siellä on myöskin silleen suhteellisen helppo tulla sinne ja sitten tietää, että sieltä saa niin kuin kaiken mitä haluaa ja homma toimii, mutta kyllä se vaatii sitä, että valtion pitää panostaa siihen, että niin kuin leffat tulee kuvaamaan tänne Suomeen, ja siihen on vielä kaikille se laskukaava, että kun on sanottu, että jokainen niin kuin euro, minkä valtio käyttää siihen, niin tulee kolminkertaisena takaisin. Siihen on niin kuin vaikka kuinka monta niin kuin tutkimusta tehty, niin tavallaan se on aika semmoinen, niin kuin, pitäisi olla aika semmoinen selkeä, että no hei, tohonhan kannattaa pistää sitä fyrkkaa, että kuvatkaa niitä leffoja täällä. Meillä on luontoa, meillä on täällä ammattitaitoa, meillä on täällä vaikka mitä, että niin kuin te pystytte tekemään täällä vai mitä niin siinä on se. Että yksi, mikä meiltä puuttuu Suomesta, on studiot. Ja se on semmoinen niin kuin mun pitkäaikainen haave ollut aina, että mä haluaisin, että tänne Suomeen, että se on mulla ollut monta kertaa se syy, miksi mä en ole kuvannut Suomessa, on se, että ei täällä ole tarpeeksi niin kuin isoa studioa, missä kuvata. Eli mihin rakentaa jättimäiset lavasteet ja tehdä se, mitä tarvitaan. Että sitä varten pitää lähteä niin kuin, taitaa Virosta löytyy lähimmät isommat ja tuolta niin kuin Keski-Euroopasta, Itä-Euroopasta, että se meiltä puuttuu. Siihen kun löytyisi joku, joka pistää vähän sijoitusta kehiin, niin voitaisiin saada vähän sitäkin bisnestä tänne. Tuossahan on jotenkin ihan hurja ristiriita, mitä just sanoit, että kerroit aiemmin, että kulttuurista otetaan pois rahaa koko aika, joka vuosi lisää ja lisää, ja samaan aikaan jos valtio maksaa, niin meille tulisi suuria produktioita tänne Suomeen. Siinähän niin kuin joku nyt ei kohtaa. Tämä on semmoinen loppausaihe, mitä me ollaan, niin kuin siis tarkoitan elokuva-ala, on koittanut takoa tuonne hallituksen päähän niin kuin nyt niin kuin tutkimuksilla ja osoittaa ihan vaan niin kuin puhtaasti. Ja kyllä se niin kuin pikkuhiljaa sinne on niin kuin mennyt silleen, että okei, joo, koska siellähän on aina kun joku henkilö vaihtaa, niin sillä, että hetkinen, että otetaan tuolta leffa-alalta niin kuin kaikki pois. Sitten sillä, että no, että tämä kaikki moninkertaistuu, kun te laitatte. Että tavallaan tuo on silleen niin kuin, se on semmoinen, minkä edestä niin kuin monta kertaa joutuu taistelemaan, mutta se pitää muistaa, että nämä on niin kuin usein poliittisia päätöksiä, eikä niissä suinkaan pelkästään se raha määrittele, vaan siellä on myöskin sitten jonkun verran ideologisia päätöksiä ja jonkun verran semmoisia niin kuin, ja eikä edes jonkun verran aika paljonkin tahoja, jolle siellä on niin kuin montakin syytä, minkä takia ei sitten halua esimerkiksi, että ulkomaalaiset tulee tekemään Suomeen elokuvaa, ja se on niin kuin helppo sanoa, että minkä takia me annetaan noille jenkeille rahaa, jotka sitten niinku vaan tekee ottaa meidän rahat ja tekee leffat KV niinku muualle. Niin kyllä siinä toki saa sitten niinku selittää sitä, mutta kyllä niinku aika semmoista niinku tutkimusaineistoa on, että ei hirveästi pitäisi jäädä kysymysmerkkiä, mutta kyllä sitä aina haastetaan. Hei, otetaan tässä välissä tämmöinen ihan pieni sanaleikki, joka kerta käydään vähän. Valitse nopeasti vaan, että mikä tuntuu sulle sopivammalta, mutta lähdetään siitä, että suuri spektaakkeli vai intiimi draama? Mä oon kyllä suuri ja spektaakkeleinen mies. Vaikka teet näitä indie-elokuvia, johon rahoitus haetaan pienestikin. Kyllä, mutta mä koitan tehdä niistäkin mahdollisimman suuria spektaakkeleita. No nyt sulla on toi teepaita, toi Deep Red ja marsilaiset, toi kommunistit on menossa tonne Marsiin, niin mikä sen spektaakkeli tulee olemaan? Kyllä se tulee olemaan se, että siellä on jättimäinen salainen kommunisti-utopia rakennettu tuonne Marsin pimeälle puolelle ja sitä hallitsee semmoinen iso
AI-pahis, ja sitä vastaan lähdetään taistelemaan. Okei, no toi leffa on pakko tulla katsomaan sitten, kun se tulee. No entäs sitten niin kun kaupalliset vaateet vai taiteellinen vapaus? Kyllä mä oon aina taiteellisen vapauden puolella sit loppujen lopuksi. Mä uskon, että se myöskin tuottaa parasta kaupallista lopputulosta sit loppujen lopuksi. Sulla noi kässärit on, sä kerroitkin, että sä kirjoitat niitä kässäreitä, niin kuinka paljon sä siinä nyt ihan rehellisesti niin käytät vaan sitä omaa mielikuvitusta, omaa taiteellista näkemystä ja mietit, että miten tälle saadaan se pizzattua se raha? Kyllä mä koitan miettiä sitä aika paljon, että mä koitan ajatella niin, että se, minkä mä koen niin kuin viihdyttävänä ja taiteellista nautinnollisena, on myös se, mikä on formaatissa, mikä myy sit maailmalla ja niin kuin tuottaa sitä rahaa. Että mä koitan ajatella, että se, mitä mä teen, on juurikin sitä, että niin kuin, totta kai jossain kohtaa pitää aina pistää silleen, että hetkinen, että tätä ei kyllä välttämättä kukaan tajua, tai tämä tulee olemaan pikkusen, muutaman kerran on tehnytkin ja päässyt livahtamaan tuonne leffoihinkin muutamia juttuja, mitkä on semmoiset, tämä ei välttämättä ole niin kuin se kaupallisesti järkevin ratkaisu. Ja aina ihan kaiken tarvitse olla kaupallisesti järkevimpiä ratkaisuja, mutta kyllä se pitää niin kuin vähän siellä takaraivossa olla. No sit mun on vielä pakko kysyä, että jos saisit valita, niin kumpi tämmöinen India-rahoitus vai pohjaton Hollywood-budjetti? No mä sanoisin, että olisi tosi kiva tehdä yksi tämmöinen pohjaton Hollywood-budjettileffa. Kaikki mun frendit, jotka on sen päässyt tekemään, sanoo, että se on aivan kamala kokemus ja aivan hirvittävää ja sä oot niin kuin semmoisten voimien orjana siellä, että siitä, jos selviää niin kuin järjessä, niin kova saa olla, mutta kyllä se mua silti kiinnostaisi. Mm-hmm. Ketä frendejä sulla on tehnyt semmoisia elokuvia? Mulla on noita niin kuin muutamia tyyppejä, jotka on noita Marvel-leffoja tehnyt ja sitten noita niin kuin isoja jenkkikauhuleffoja ja muuta vastaavaa, että on niin kuin sellaisia on jonkun verran tässä tullut tietysti niin kuin kerryttyä kaveripiiriin ja kyllä aina kauhulla kuuntelen niitä tarinoita, mutta sitten totta kai samalla myöskin, että olisi toi silti hauska tommonenkin tehdä. Hei, jos sä nyt aloittaisit ihan alusta, niin miten sä niinku rakentaisit sen budjetin, että se olisi kestävä? Mä varmaan koittaisin pitäytyä siinä, että niin kuin mä koittaisin tehdä niin paljon kuin mahdollista ilman, että mä myyn oikeuksia tai myyn mun niin kuin omistusta. Että mä pystyisin tekemään niin kuin tuotteen, että se on niin pitkälle tehty ennen kuin sitä lähdetään oikeasti kauppaamaan tonne, että niin kuin mulla on kaikki hallinta siitä niin kuin mahdollisimman pitkälle. Mitä se tarkoittaa, kun ei ymmärrä mitä se, että sulla... Se tarkoittaa sitä, että sä lähdet sitä niin kuin, jos sä lähdet niin kuin rahoittamaan sitä elokuvaa, niin on olemassa sellaisia rahoitustahoja, vaikka Suomen elokuvasäätiö, jota kiinnostaa, joka on siis lähtökohtaisesti, että jos ne kiinnostuu siitä, niin ne kiinnostuu siitä sen takia, että se sisältö on hyvä ja ne uskoo siihen tekijään. Se on niin kuin tavallaan, se on mukavaa rahaa, kivaa rahaa, mutta sitten siellä on valtavan määrä rahoittajia, joiden niin kuin ensimmäinen kysymys on se, että mitä he saa tästä itse irti. Eli toisin sanottuna, ne rupeaa sanomaan, että okei, nyt me tarvitaan sitten tämän ja tämän koko luokan näyttelijä. Tähän näin sitten tavallaan, että sä voit joutua tekemään paljonkin kompromissiratkaisuja, että sä löydät näyttelijän pääosaan, joka kelpaa heille rahoittajille, koska loppujen lopuksi tällä näyttelijän nimellä usein nämä elokuvat myydään. Joudut tekemään semmoisia ratkaisuja. Sama juttu sitten niin kuin moni on semmoisia, että okei, me tehdään niin kuin rahoitusratkaisuja, että okei, nyt voit saada vaikka tästä maasta rahaa, mutta se vaatii sitä, että pitää kuvata tässä maassa. Tai esimerkiksi ottaa muusikko tästä maasta tai joku semmoinen, ja sitten se saattaa hyvinkin clashata sen kanssa. Tavallaan, että kun sä rupeat pikkuhiljaa niin kuin myymään ja luopumaan sellaisista asioista, mitkä on sen, niin kuin, sen sisällön DNAta, niin sitä, kyllä sä saat sen tehtyä, mutta se ei välttämättä ole yhtään sen näköinen kuin mitä sä oot lähtenyt tekemään. Ja sitten, jos se ei ole sen näköinen kuin sä oot lähtenyt tekemään, niin se lopputulos ei välttämättä ole hyvä. Et niin kauan kuin sä pystyt pitämään mahdollisimman paljon lankoa itselläsi, sä pystyt varmistamaan, että se lopputulos on se, mitä sä oot lähtenyt tekemään. Just niin. Ja näin ollen se myöskin
myy paremmin, koska se on parempi elokuva yksinkertaisesti, niin kuin, tai se on parempi kokonaisuus. Niin, se sun ajatus, idea, visio ja se sun on siinä loppuun niin, asti. tai mun tai tavallaan sen tiimin, minkä kanssa sitä alun perin lähdetään. Että se on niin kuin, tämmöinen tehdään ja sitten se lopputulos näyttää mahdollisimman paljon siltä, niin silloin sä oot todennäköisesti tehnyt aika puhtaan prosessin, mikä tarkoittaa, että se on myös yleisölle todennäköisesti suuremman nautinnon, koska ne nauttii, ihmiset näkee, niin kuin, ne ei ne pelkästään tuijota kuka näyttelijä siinä, vaan kyllähän niin kuin se kokonaisuus, leffa joko on hyvä tai ei ole hyvä. Ja usein se on hyvä sen takia, että siinä on joku visio, mitä on lähdetty tavoittelemaan, ja se on tehty loppuun asti huolellisesti. Ja sitten kun se on hyvä leffa, niin sitten sillä on myös mahdollisuus niin kuin todella myydä hyvin. Hei, milloin me nähdään Deep Red ensi illassa? Mä toivon, että me päästään kuvaamaan 2027, eli tämä vuosi menee niin rahoitellessa, 2027 pääsisi kuvaamaan, niin 2029 meillä saattaisi olla niin kuin ensimmäinen tulossa. 2028-2029 voisi ensimmäistä olla tulossa. Ja sitten on tarkoitus niitä tehdään 3 kerrallaan. Et se, mikä tekee Deep Redistä erilaisen, on se, että me kuvataan kaikki 3 leffaa kerralla. Eli me tehdään niin kuin yksi iso tuotantovaihe ja kuvataan. Sen kautta koitetaan tehdä paljon synergiaa ja tuo hakea siinä, että niin kuin me ei tavallaan tehdä leffaa, sitten aloitetaan uudestaan ja tehdä seuraava leffa. Nyt tehdään 3 leffaa kerralla ja sitten julkaistaan vuoden välein. Vähän niin kuin Sormusten herran kanssa teki toi Peter Jackson. Ja uskotaan, että sillä tavalla saadaan niin kuin synergiaedut hyvin hoidettua ja saadaan myös varmistettua, että ne kaikki 3 leffaa tulee sitten tehtyä ja valmiiksi. Mutta lähdetään siitä, että 2028 tai 2029 saadaan eka pihalla. No siinä on ainakin se yksi oppi sieltä Iron Skysta, että ei liian pitkää väliä siinä. Nimenomaan, toi on semmoinen niin kuin tosi tärkeä juttu, mikä me huomattiin, että ei jengi jaksa venaa. Et meillä on niin paljon viihdettä tämä maailma täynnä ja tulee enemmän, että ne kyllä unohtaa muutamassa vuodessa, että mikäs tämä nyt oli. Ja sitten tuommoinen synergiaetu, niin sehän tarkoittaa tietysti sitä, että voidaan niinku samalla setillä tai samalla kuvauspaikalla tai samojen ihmisten läsnä ollessa tehdä jokaisen elokuvaan vaikka joku kohtaus just ja sitten leikata yhteen. Sä teet yhden puvustuksen elokuvalta. Just näin. Sä teet yhden... Totta kai setit vaihtelee ja niin kuin, tavallaan niin ympäristöt vaihtelee ja kaikki ei tietenkään ole toistettavissa, mutta sulla on paljon semmoisia asioita, mitkä sä teet, lavasteet esimerkiksi, sit sä purat ne lavasteet, sillähän lavasteet tehdään, että sä teet valtavan upeat lavasteet, se on aina käsittämätöntä ja sä oot siellä lavasteessa ja sit sä kuvaat sen 2-3 päivää siellä ja sitten sä käännät sillä hetkellä, kun sä sanot, että and that's a wrap ja lähdetään eteenpäin, niin käännät, niin siellä alkaa ensimmäiset seinät kaatumaan ja niin kun että ne kaikki puretaan niin nopeasti, koska se varastointi on tai se studiotilan varastointi on niin kallista, mutta tavallaan että se, että kaikki pystyisi tekemään niin kuin keskitetysti yksissä lavasteissa nuo asiat ja monessa leffassa palataan samaan ympäristöön, niin tehdään ne kaikki kerralla. Ja sillä. Tämä on nyt semmoinen, niin kuin, tätä ei ole nyt Suomessa tai Euroopassakaan oikeastaan ihan hirveästi tehty, että tätä on vaan muutamat ylipäätään yrittänyt tällaista, että tämä on vähän tämmöinen hullu unelma myöskin, mutta toisaalta niitähän tässä nyt on tehnyt. Niin, ja ilman hulluja unelmia ei tule koskaan mitään onnistumisia. Että no näin mä uskon, että kyllä se näin on myöskin. Joo, ja sanoit, että noi Taru Sormusten herrasta on tehty noin, että onhan siitä kokemusta sitten olemassa. Että voi näyttää, että sieltä niin kuin ihan on ja itse asiassa noita avatareja uusimpiakin tehtiin mun mielestä muutama kappale kerralla, että kyllä se niin kuin siinä on järkeä. Että se on, mä ymmärrän sen myöskin, minkä takia sitä ei tehdä, koska se on tavallaan usein, kun sä lähdet tekemään uutta, esimerkiksi tämmöistä niin kuin Triolla täysin uusi IP, niin kyllähän kaikki rahoittajat haluaa nähdä, että miten se eka menee, niin kun ne laittaa rahaa seuraaviin, koska kyllä noita niin kuin paljon on semmoisia, mutta me lähdetään sitten, kyllähän se eka menee. Että ei tässä ole mitään kysymystäkään siitä. Se on näin ja onhan, ei pitänyt pizzata ne kaikki 3 kun kertaa. Ehdottomasti, niin. Mutta se vaatii tosiaan vaatii vähän sijoittajalta ja rahoittajalta pikkusen enemmän uskoa siihen, mutta toisaalta mä uskon, että meillä on myöskin näyttöä siitä, että ei tässä nyt ihan olla ekaa kertaa pappia kyydissä näiden hommien kanssa. Hei Timo, jos sä elokuvamaailmassa ja Suomessa kansainvälisestikin, niin haluaisit nyt ihan suuresti vaikuttaa. Mikä on se, mihin sä eniten haluaisit vaikuttaa ja miten? No mulla yleensä, mulla on niin kuin semmoinen periaate mun elokuvissa on aina se, että mä haluan, että ne kertoo jostain asiasta ja ne on aina yrittänyt tavalla tai toisella puhua niin kuin, tai kaikki elokuvat, jotka on ne koittanut jollain tavalla puhua niin kuin taistelusta, taistelusta tämmöistä niin kuin
niin kuin, mä en halua taistelusta sitä vastaan, että sun niin kuin ihmisenä ja niin kuin ihmisyyden puolesta taistelua. Ja mä niin kuin aina koitan niin kuin lähteä sitä, että niin kuin elokuva kertoisi jollain tavalla siitä taistelusta, mitä me käydään niin kuin niitä voimia vastaan, jotka haluaa niin kuin murskata sen niin kuin ihmisyyden ja inhimillisyyden ja tehdä meistä niin kuin, että me palvellaan jotain tiettyä ideologiaa tai jotain tiettyä niin kuin aatemaailmaa. Et mä oon koittanut tehdä elokuvia, jotka aina nostaa sen yhden individual-henkilön tai tahon sieltä, mikä taistelee sitä niin kuin oppressionia vastaan ja sitä kautta koittaa niin kuin muuttaa maailmaa. Ja mä luulen, että se on semmoinen, niin kuin, mikä mulla aika paljon seuraa näissä elokuvissa usein. Et huomaan, että loppujen lopuksi se päätyy aina siihen, että tää on niin kuin, se on se tärkeä asia, että ihmisyyden pitää voittaa. Tähän on, Timo, hyvä lopettaa. Ihmisyyden pitää voittaa. Kiitos tuhannesti, että olet ollut mukana meidän Rohkeasti rahasta podcastissa. Me voitaisiin jatkaa siis tuntikausia, kun nämä on niin mielenkiintoisia juttuja. Mä haastan sut, että kun Deep Red on ensi illassa, niin tuut uudelleen meidän podcastiin. Mä lupaan. Mä tuun todella mieluusti uudestaan. Mä pidän kiinni tästä lupauksesta. No problem. Hyvä. Ja kiitos kuulijoille, että olitte jälleen kerran kuulemassa meidän Rohkeasti rahasta podcastia. Mehän löydytään maksutta sieltä YouTubesta ja Spotifysta. Kiitos tästä.